Moi, mä oon Kaija Kärkinen, mä oon laulaja, sanottaja ja näyttelijä. Menin tuossa joku aika sitten paljastamaan, että olisipa kiva tehdä teatterityötä pitkästä aikaa. Ja ennen kuin huomasinkaan, niin sain tarjouksen, josta ajattelin, että en voi kieltäytyä. Mulla meni kokonaista pari tuntia miettiessä ja vastasin myöntävästi, enkä tajunnut, että minähän joudun keskelle vallankumousta ja ihan muutamaa vallankaappaustakin, ja voi olla, että joudun kävelemään koko matkan Siperiaan ja takaisin. Mä oon tykännyt Kapsakin meiningistä siitä asti, kun mä oon Kapsakista kuullut. Musta on ihan mahtavaa, että Kapsakki tekee suomalaisia kantaesityksiä niin paljon. Niitä ei tee varmaan kukaan tässä maassa rohkeasti ja ennakkoluulottomasti. Ja mä oon tosi iloinen, että mä saan olla täällä osallisena.